Jos sun patterit ei lämmitä vieläkään sun kämppää, niin mä suosittelen tätä lämmin suklaajuomaa, joka lämmittää sut ja sun kämpän sormien näpäytyksessä. Anna mä näytä. Lisää kattilaan punaista maitoa, kuohukermaa, sokeria, kardemummaa, vaniljauutet, rommiuutet, suolaa ja lämmitä seosta samalla sekoittaen. Huom, lämmitä, mut älä päästä kiehumaan. Lisää maitosuklaa, tummaa suklaa koko ajan sekoittaen, kunnes seos on tasainen. Kaada lämmin suklaajuoma kuppiin, pari hassua vahtista, kermavaahtoa ja päälle raastittuu tummaa suklaat. Ja kaveriksi 1 croissantti. Oh my god. Tää on hyvä. Ylivoimaisesti paras suklaajuoma, minkä mä oon ikinä juonut. Jos mun pitäisi kuvitella, miltä napapiirin pikajuna kaakaojuoma maistuu, niin se maistuu täältä. Täyteläinen, suklainen, lämmin. Tää menee jatkoon.